Kyllä lähtee siitä. Hylätty tehdasrakennus. Pitää vähän kattoo mihin se lasku tähän. Tää on täynnä mämmiä. Paskaa. Tuo tyttökin kelluttaa. Kyllä se varmaan, jos tuo on yhtä syvä. Tämä. Kyllä se varmaan 10 metriä on paskaa. 5 metriä, eipä sinne 5 metriä.
Ettei astu sinne mustaan aukkoon. Thank you.
video.